Pienen pienen kaupungin laitamilla seisoi talo, keskellä villiintynyttä puutarhaa. Sen nimi oli Huvikumpu, eikä kukaan ollut asunut siellä pitkään pitkään aikaan. Viereisessä puutarhassa oli toinen talo, ja siellä asuivat Tommi ja Annika isänsä ja äitinsä kanssa. Tommi ja Annika olivat kumpikin kilttejä ja hyvin kasvatettuja. Heillä oli aina siististi kammatut tukat, eivätkä he pureskelleet koskaan kynsiään. He leikkivät kiltisti puutarhassa ja heillä oli hauskaa yhdessä. Mutta joskus he toivoivat, että heillä olisi ollut joku leikkitoveri. He seisoivat usein aidan vieressä ja tähystelivät kaihoisasti Huvikumpuun. Tylsää, ettei kukaan muuta tuonne. Niin, joku jolla olisi lapsia esimerkiksi 9-vuotiaita. Mutta sitten eräänä päivänä tapahtui jotakin merkillistä. Katso, Tommi. Vanhan talon kuistella seisoo hevonen. Samassa harppasi kuistille pieni tyttö. Hänen tukkansa oli porkkana värinen ja letitetty kahdelle tiukalle palmikolle, jotka sojottivat suoraan sivulle. Hänen nenänsä näyttää pieneltä perunalta. Ja on ihan täynnä teereen pilkkuja. Tytöllä oli sininen mekko ja hänen kenkänsä olivat tasan 2 kertaa niin pitkät kuin hänen jalkansa. Katso, Annika. Hänen olkapäällään istuu pieni apina. Tommi ja Annika olivat aivan ihmeissään. Hei, ketäs te olette? Minun nimeni on Tommi. Ja minä olen Annika. Minä olen Peppi Pitkätossu, ja tämä tässä on herra Tossavainen. Miksi sinulla on hevonen kuistilla? No, se olisi keittiössä vain tiellä, ja olohuoneessa se ei viihdy. Asutko sinä täällä ihan yksin? Miten niin yksin? Asuvathan hevonen ja herra Tossavainen täällä. Eikö sinulla ole täällä isää tai äitiä? Ei ensimmäistäkään. Äiti on enkeli taivaassa ja isä kuningas Etelämeren saarilla. Kuka sitten sanoo, milloin menet nukkumaan? Minä itse.
Ensin sanon oikein ystävällisesti, mutta jos se ei auta, sanon uudelleen tiukasti. Ja jos en silloinkaan tottele, saan selkäsaunan. Mutta haluaisitteko tulla sisälle? Nostan vain hevosen pois tieltä. Mutta eihän hevosta voi nostaa. Kyllä voi! Olen nimittäin maailman vahvin tyttö. Tästä tulee vielä hauska päivä. Niin tulee. Tom ja Annika olivat vihdoinkin löytäneet itselleen leikkitoverin. Eräänä iltana pieneen kaupunkiin saapui kaksi kulkuria. He hiiviskelivät etsimässä jotain pihistettävää. Pepistä he eivät olleet koskaan kuulleetkaan. Tultuaan huvikummun luo, he huomasivat valoa ikkunoissa ja silloin he päättivät tutkia taloa hieman tarkemmin. Sinä iltana Peppi istui lattialla ja laskeskeli kultarahojaan. Tulkaa sisään tai olkaa siellä. Ihan miten vaan. Oletko ihan yksin kotosalla? En. Herra Tossavainen on myös kotosalla. Me tulimme vain kysymään, mitä kello on. Isot miehet eivätkä tunne kelloa. Miten teidät on kasvatettu? Kello on pieni pyöreä vekotin, joka tikittää ja käy. Mutta ei koskaan pääse perille. Onko teillä vielä arvoituksia? Kulkurit lähtivät pois. He tulisivat uudelleen, kun Peppi ja herra Tossavainen olivat nukahtaneet, mutta sitä he eivät kertoneet Pepille. Ei teidän tarvitse kiittää. Voisitte mieluummin tikittää. Mutta tehän ette tunne kelloakaan. Näitkö, miten paljon kultarahoja? Joo, kun se Likka ja Tossavainen ovat nukahtaneet, hiivitään sisään ja siepataan rahat.
Varkaat piiloutuivat puutarhaan tammen alle odottamaan, että Peppi ja herra Tossavainen menisivät nukkumaan. Vihdoin ja viimein sammuivat huvikummun valot. Varkaat hiipivät esiin ja valmistautuivat murtamaan oven. Toinen rosvoista tunnusteli oven kahvaa. Hei, ovihan on auki. Sitä parempi meille. He sytyttivät taskulamppunsa ja hiipivät sisään. Valo osui Pepin sänkyyn. Hämmästyksekseen varkaat näkivät vain kaksi tyynyllä lepäävää jalkaa. Likka nukkuu varmasti tässä ja kunnolla nukkuukin. Mutta missä se Tossavainen mahtaa majailla? Herra Tossavainen, jos saan pyytää. Hän majailee pienessä vihreässä nukensängyssä. Herra Tossavainen onkin apina. Miksi sitten häntä luulit ruohonleikkuriksiko? Eivätkös sinun isä tai äiti ole kotona? He ovat poissa, hyvin kaukana. Tyttö pieni, tule vähän juttelemaan kanssani. Enkä tule. Minä nukun kuten näette, mutta voitte kyllä arvuutella lisää. No, missä sinä esimerkiksi pidät niitä kultarahojasi? Ne ovat laukussa kaapin päällä. Toivottavasti sinulla ei ole mitään sitä vastaan, että me otamme ne. Ei toki, eikä teille sitä vastaan, että otan ne takaisin. Hei, lopeta tuo pelleily. Kuka tässä oikein pelleilee? Ei me tarkoitettu mitään pahaa. Niin, oltiin vaan vähän nälkäisiä ja rahattomia. Juuri kun varkaat olivat lähdössä, Peppi juoksi paikalle. Odottakaa! Tässä teille kummallekin kultaraha. Ostakaa jotain syötävää. Kiitos, tyttöseni. Peppi sulki huvikummun oven. Hän meni ikkunaan ja katseli tähti taivaalle ja huokasi syvään.
Peppi oli juuri tavannut uudet ystävänsä Tommin ja Annikan. He olivat tulleet Pepin mukana keittiöön syömään pannukakkuja. Peppi alkoi juuri sekoittaa taikinaa ja Tommi ja Annika katselivat uteliaina vieressä. Tiesittekö muuten, että munakeltuainen tekee hyvää hiuksille? Tukka kasvaa niin, että kohisee. Ei kai. Itse asiassa Brasiliassa kaikki kulkevat munankeltuista tukassaan. Niinpä siellä ei ole lainkaan kaljupäitä.
ihan totta. Paitsi kerran, herra sukkeli oli niin tyhmä, että söi munat sen sijaan, että olisi hieronut ne päähänsä. Älä yritä. Ja siitä tuli ihan kalju. Kun hän ilmestyi kadulle, syntyi sellainen kaos, että piti poliisi kutsua paikalle. Peppi vatkasi niin, että taikina roiskui seinille. Sitten hän kaatoi taikinan paistinpannulle. Syökää ennen kuin ne jäähtyy! Tämä oli elämäni paras pannukakku. Mmm.